Se olisi sitten finaalijakso siitä starttaamassa ja siellä onkin just, heitetään just siinä kuhalle, katsotaan jos sieltä saatais kortille parannusta. Nyt on tosiaan alkaa sit armota ison kuhan metsästys, että tarvitaan tosiaan sinne nyt hyviä parannuksia kortille, että päästäis siihen voittoon kiinni. Että mä en usko, että nämä kalat ihan vielä riittää siihen, mutta jos me muutamia hyviä kuhia tuohon saadaan vielä lisää, niin kaikki on mahdollista. Katsotaan, joutuuko kaivaa haavia kohta. Siinä olisi ihan hyvä kuha tällä hetkellä. Oi, ja siellä. On. Jes, sehän alkoi hyvin. Kamaa. On meidän 79 senttiä. Finaalijakso on nyt käyty pari minuuttia ja tässä on tosi tiukkaa kilpailua. Tässä on samalla alueella 4 venettä. Ja tässä vieressä itse on Westinin vene. Westin on tällä hetkellä nyt toisena. Ruoto johtaa ja Ruoto on tuossa ihan vähän matkan päässä kalassa. Että Ruodolla on ollut erittäin hyvä päivä. Kortti on täynnä kalaa ja kortti on täynnä myös komeita kuhia. Mikäs täällä on meininki? No ei kai tämmöisen päivän jälkeen voi olla kuin hyvä meininki, että itse asiassa tuossa olisi mennä tälläkin hetkellä kalaruudussa. Heitäpä siellä tuosta kuha pois. Eli täältä löytynyt ilmeisesti hyvän kokoinen kuharuudut, koska mikäs teidän pieni kalakortit on tällä hetkellä? Mä en edes muista. Olisiko meillä 7-7? Jotain ihan sairasta. 7 taitaa olla jo. Mutta todella pinnassa. Nyt on kala kiinni. Hyvän näköinen kuha. Tää oli aivan pinnassa kiinni. En tiedä onko. Mä olisin jopa sanonut, että se on hauki, koska se oli sen näköinen, mutta ammattimiehet, katsotaan mitä sieltä löytyy. Hieno kuha. Joo, ei se huono. Mutta en tiedä riittää. On kyllä hieno näköinen. Toi on 70 plus kuha. Varmaan mä sanoisin painoltaan tommonen 4-5 kiloa. Ja tosi hieno kala. Oliko teidän paino ollenkaan tuossa shadissa, mitä heititte? Siinä on 5 grammaa jikipäätä itse asiassa tässä ja me ollaan nyt heitetty aika pienillä jikeillä. Kala tuntuu ottavan niihin hyvin kiinni. Eli tämähän on itse asiassa Rapalan uusi jigi, Crushit jigi, Kickman. Juuri näin. Ja nämä on ollut älyttömän tehokkaita ollut kyllä tänä päivänä. Viimeisen etapin aika. Joo. Kaikki annetaan nyt siihen, että saataisiin sinne kortille se 1-2-80. Se on niinku tavoite. Tähän mennessä on aika tiukkaa ollut. Ollaan tämmöset suojakuhat käytetty tosta matalasta onkimasta, mutta muuten ollaan menty koko ajan tossa syvän päällä parempaa kalaa. Varmaan 3-4 kalaa ollaan saatu lyömään hetken kiinni ja irti. Nyt on tullut ihan hyvin kuhia. Meillä on peruslappu tossa kasassa. Yksi on siellä vielä alle 70, se pitäisi äkkiä saada sieltä pois. Tässä on Montulon kalaa, on aika varovaista jo, mutta nyt me saadaan tästä varmasti se 1 kala ja sen jälkeen me vaihdetaan totaalisesti alue. Koska kaikki muut veneet on tässä, pois lukien Rapala, niin mä uskon, että tuolla on paljon alueita, siellä on hyviä alueita ja siellä ei ole ketään todennäköisesti kalastamassa. Niin lähdetään kattoo sinne ja eiköhän tästä hyvä tuu vielä. Seuraat siis Predator Masters-ohjelmaa. Mukana on 6 joukkuetta. Kalastaan 3 eri kalalajia, eli ahventa, kuhaa ja haukea. Ja nyt on finaalipäivä käynnissä. Ollaan Unnukkajärvellä Savossa ja suuri osa joukkueista kalastaa kuhaa, mutta Garmin kalastaa ahventa. Erittäin mielenkiintoinen finaalijakso tulossa. Pieni ongelma on tää tuuli nyt. Tosi se tyytyy tästä iltaan mennessä. Aloitetaan nyt tuosta, täytetään lappuja ja katsotaan mitä keksitään loppupäivässä. Tähän viimeiseen päivään saatiin ihan räjähtävä startti. 10 minuuttia kalastusta jo ensimmäinen suurkuha ylhäällä. Mitä sä niin luulet, mihin tää iltapäivä vielä kääntyy? No nythän kaikilla oikeastaan näillä päätiimeillä on kortit jo täynnä. Ja siellä on isoja kaloja. Eli nyt nehän etsii vaan isompaa ja isompaa, että löytää sitä korttikalaa. Eli heitot voi olla aika vähissä nyt tässä vikasjaksossa. Mä uskon, että ei kannata hirveästi edes tuhlata aikaa nyt siihen heittelyyn, vaan että luodataan mahdollisimman paljon aluetta ja löydetään ne yksittäiset. Jokainen sentti ratkaisee. Tää on niin tiukkaa peli tällä hetkellä. Pysytellään samalla alueella. Me ollaan nähty tässä hyviä kaloja. Paljon 70-80 sentin väliin olevia kaloja. Pari on saatu sillä, että ne on sen seurannut ja tökkässyt viehestä. Osa on niin pelokkaita, että niitä on joko A heitetty monta kertaa tai B sitten ne on ollut jopa koukutettu joku. Että tässä on muut joukkueet on ihan samalla kohtuullisen pienellä alueella, niin tässä vähän näkyy, minkälaista on kyseisellä järvellä tämä niin sanottu peruspohjalinja kautta ruokakuha. Siinä on nyt yksi vähän parempi tuolla menee, mutta toi on tyyliin 55 senttiä, ehkä vähän reilu sitten tuommoista 50 ja siinä rajoilla, niin tää on täynnä.
Toi olisi nyt on timanttinen kala tohon hommaan. Voi olla. Millä sä heität sitä? 15 grammaa se psykopertsi. No sä oot kaukana siitä. En oo. Okei, et sit. En mä nyt voi olla kovin kaukana. Predator Mastersin kumppaneita ovat Ruoto 7 kivijalkamyymälällä, Mercury, luotettavaa vesillä liikkumista, Suomen vapaa-ajan kalastajat Predatoreiden asialla, Rauhalahti, laadukasta majoitusta Kallaveden rannalla, Canon, kalastusfiilikset ikuistetaan, sekä mediakumppanit Kalastuslehti, Kalastuskanava ja kalastus.com. Ennen kuin lähdetään seuraamaan joukkueita, kerrotaan vielä mihin tilanteeseen aamupäivän osalta päädyttiin. Kuhasentit rakentuvat seuraavasti. Ruoto 389 senttiä, Westin 378 senttiä, Lowrance 372 senttiä, CVC 284 senttiä, Rapala 245 senttiä. Ja lisäksi Garminin ahvenet yhteensä 94 senttiä. 5 joukkueella on iltapäivä aikaa parannella kuhakorttia ja 1 joukkueella Garminilla kaikki paukut pannaan ahventuloksen parantamiseen. Tänä vuonna joukkueet ovat itse saaneet päättää, mitä kalalajia ne minäkin päivänä kalastavat. Jokaiselta päivältä 5 suurinta kalaa lasketaan mukaan. Ja tänään jakson päätteeksi ynnätään, mikä joukkue pärjäsi 3 kalastuspäivän aikana yhteen laskien parhaiten. Se muuttuu heti toi kulma niin tulee. Nyt on 70. Ei välttämättä ole, mutta voi olla parempi. Ota easystä. Easy boy. Kyllä taipuu suutten katti. Oho, no. Tulee. Oo hyvä. Onneksi kävit kusella, niin heti rupesi tapahtuu. No niin. Kyllä nyt on iloinen. Se sai 70 kuhan, niin... Hei, jostain aina pakko iloita. Se on juuri näin. Tämähän on heittämällä yli 70. Ottakaa hittemä kipparoi kyllä hienosti. Hyvin kipparoit. Heti kun lopetit heittämisen ja luotaamisen, niin siinä. Niin, kato, jonkun täytyy pitää se vene silleen, että se pystyy heittämään. Pidit sä millä? Polella? Polella. Oi, se voi kuin 80. Kato, mä rupeen fiilistelemään, tää huomaat sen. On 80. Ja on pullee kala. Ei ollut, 79. No joo. Oli kyllä erikoinen tilanne tuossa äsken, koska mitä mä tuosta livessä katsoin, mä en itse edes oikein nähnyt sitä kalaa, koska se oli niin pinnassa, en tajunnut katsoa sitä. Niin onko nämä kaikki kuhat, mitä te olette tänään saanut, niin ollut näin pinnassa? Aika pinnassa on ollut, et ei ehkä kaikki ihan näin pinnassa, mutta kyllä ne selkeästi irti pohjasta on kaikki ollut ja sieltä on niitä saatu ottamaan. Että. Teillä on tosiaan Kalle käytössä vaan 1 näyttö tässä, niin miten toi livettäminen ja kalojen etsiminen onnistuu tällä setupilla? No kyllä se tuntuu ihan hyvin pelaavaa, että tällä mentyy ja mulla ihan pienestä pitää opetettua, että 1 hyvin hoidettu on paljon parempi kuin monta huonosti, niin mä oon mennyt tällä 1 näytön taktiikalla. Mulla on 5 tuossa alhaalla, se riittää sille, mulla on 35 metriä sen molemmilla puolille ja sitten live tuossa yläpuolella se näkymä. Ja sitten jos tulee kalaa, että tarvii onkeen niin live näkymästä, niin mä pystyn vaihtamaan suoraan kokonaan live näkymään tai kattoo 15 koko näytöltä, niin se on kyllä toiminut hyvin ja on kyllä todennut sen toimivaksi. En ole oikeastaan kaivannutkaan. Ehkä joskus kartalle voisi toisen näytön ottaa, mutta kyllä tällä ei mene ihan hyvin. Että toi on 12-tuumainen näyttö, niin siihen mahtuu kaikki ihan näppärästi. Päivä otti pelit aika samannäköistä tämmöistä vaaleita 10-15 senttistä jigiä. Onko näistä joku mikä on nyt ollut päivä niin kuin selkeästi paras ykköstykki? No kyllä se on oikeastaan toi vasen yläreuna tosta noi Major ja Kickman tosta Rapalan Crussit ja sarjasta. Ne on ollut kyllä ykkösiä
Siinä oli myös ärsyvärejä, mutta mä heitin ne ekan kuhan kanssa tosta haavin kanssa tonne järveen, niin niitä ei ole sen jälkeen rikattu uudestaan. Et ne todettiin, että ne ei ollut hyviä. CVC nostelee kuhia veneeseen. Pohjalinjassa olevat kuhat ovat selkeästi pienempiä, mutta niitä on todella paljon. 57. All of them are the exact same size. Joka kerta kun tuut johonkin reunaan, mikä on sanotaan nyt noin 8-9 metriä vähän matalampaa vieressä ja sitten on vähän syvempää, niin se on niinku koko reuna on täynnä niitä. Toisella puolella järveä Rapalan veneessä on samanlaisia havaintoja. Pohjasta löytyy 50 sentin kuhia vaikka kuinka, mutta sitä suuremmat ovat välivedessä. Tähän mennessä ne ovat olleet heikolla otilla, mutta nyt onnistaa Rapalaakin. Noin. Se oli ensimmäinen kala, mikä saatiin pysymään koukussa syvän veden päältä. Että tähän mennessä on ollut vaan seurioita ja kirveleviä tärppejä, mutta nyt nysähti. Meneekö 6-3? Ei mene, 6-2. Katsotaanko nappaako se uudestaan. Olisiko tuolla jotain tussia, voisi tehdä ahvenraitaa? No selkeästi ahvenet tossa vähän matalemassa tonne vasemmalle. Garmin tekee kovasti töitä. Kala syö hyvin, mutta isot yksilöt loistavat edelleen poissaolollaan. Lawrence puolestaan päättää pitää kiinni pelikirjan nuoteista ja hampaisee uudelle alueelle. Siitäkin huolimatta, että hetki sitten yksi kisan suurimmista kuhista nousi heidän veneeseensä. Kärki! Tosta sisään. Ja tosta noin. Tästä tuli se eka. Niin on. Häh? Joo. Nyt tultiin Westinin veneeseen kyselemään vähän mikä on meininki. Westinillä ollut pitkään jo kortti täynnä ja komeita kaloja kortilla. Ilmeisesti ollut aika kiva ja hyvä kalastuspäivä. Joo, siis alkuun söi tosi hyvin. Me oltiin vähän niin kuin oletettu, että me saataisiin olla rauhassa tällä alueella, mutta aika moni muukin oli nuuskinut tämän sisäselän tässä selville. Ja kun me tultiin tähän, tässä oli 2 venettä ja sitten tuli vielä 3, eli melkein kaikkihan tässä sitten on kalastanut tänään. Nyt kun edetään syyskuun puoliväliä, niin mikä se syy on, että kalat on niin kuin pakkautunut tällaiselle alueelle? No, mitään varmoja tietoja siitä ei pysty jakamaan tietenkään, että miksi ne on just tässä. Me ollaan tosiaan luodattu koko järveä melkein. Tämä on tosi iso järvi. Ja sieltä täältä löytynyt yksittäisiä kaloja. Ja sitten tähän kun tultiin, niin näyttö täynnä käytännössä. Ja tämä on vähän tämmöinen suljetumpi alue. Eli se varmaan pitää ne kalat täällä. Ja täällä on varmaan sitä saaliskalaa tietenkin niille, että sen perässähän ne liikkuu. Mikä tässä teillä on työnjako? Sä ajat tietenkin venettä ja etit ne kalat, niin milloin Maikki pääsee heittämään ja milloin sä heität? No, me mentiin eilen toi haukipäivä sillä, että Maikki onkin koko päivän ja nyt on sitten kuhapäivä, niin mä oon sitten onkinut tässä. Eli tää on onkimiehenä ja veneen ajajana ollut sitten tänään. Mitkä on ollut teidän ottipelejä tänään? Tässä on meidän tämän päivän ottipeli, eli Shad Slim 7,5 senttisenä värissä Sparkling Green. 5 gramman nupilla 2-0 koukku. Kaikki paitsi 1 tai 2 kalaa on tullut tänään tällä. Ja me huomattiin treeneissä itse asiassa jo, että pieni toimi täällä hyvin. Me ollaan lähdetty tällä itse asiassa oikein liikkeelle. Kokeiltu muutamia isompiakin vieheitä, mutta ei ole oikein lähtenyt. Sitten kun on vaihtanut tähän takaisin, niin on taas toiminut hyvin. Tämä imitoi tosiaan sitä niiden ruokaa täällä aika lailla täydellisesti. Ja ajettiin ruoto tuli tosi lähelle meitä ja Kalle sieltä huutelikin, että kuhaa ollaan kalastamassa, mutta miksi me ongitaan ahvenvieheillä? Okei, onko toi tyypillistä, että noin isoja kuhia saadaan näin pieni luistimilla? No se riippuu tietenkin siitä, että mitä ne syö. Eli match the hatch niin sanotusti. Hannun ja Maikin pitäisi päivittää 2 kalaa pykälää suuremmaksi, jotta he pääsisivät keulille. Tai sitten yhdellä yli 80-selle tilanne olisi hallussa. Täysin mahdollista. Isoa kalaa on alueella. Ruoto ei kuitenkaan luovuta. Joo. En olisi kyllä ikinä uskonut. En mäkään, sitten lähti niin jotenkin
vaisusti siellä. Onko se yli 77? Nyt on iso. Ota haavi. Toinen haavi. Joo. Se on ainakin parempi. Nyt on. Heitetään toisenne sama. Etenkö se taas kovempaa hittiä. Tää on vähän kuhaa meillä haavissa. Onneksi on 2 haavia. Paljon se oli? 73. 78. 78 joo. Sentti taas. Sentti. Hienoa. Aika nätti tuplatärppi. Kyllä. Ja se lipesi. Jaa, sulla lipesi. No, ja sekin lähti sinne. 73 ja 72. Hienoa. Kyllä. Tässä kun me ollaan hetken aikaa oltu, niin tilanne on itse asiassa vähän muuttunut. Tässä on enää 3 venettä ja Lourans lähti jonnekin muualle etsimään isompia kuhia. Eli tässä on nyt vielä Ruoto ja Westin, eli kärkijoukkueet ja sitten CVC on tässä kanssa. Jos katsotaan isossa kuvassa tätä aluetta, missä nämä 4 tiimiä on nyt käytännössä koko päivän pyörinyt, niin tämä on oikeastaan tämän alueen isoimpia altaita, selkävesiä ja tämähän on läpivirtausaluetta myös, eli se vesi kulkee ja virtaa koko ajan tästä eteenpäin seuraaville järville. Ja jos me katsotaan tarkemmin vielä sitä aluetta, niin se on aika suhteellisen syvää, mutta nytkin tänään tässä on paljon kaloja tullut tätä reuna-alueelta. Eli tuolla on kaislikkoa ja rinnettä ja reuna-alueella on viihtynyt kalat, eli näiden matalien ympäristöjen lähistöllä. Et tässä suhteellisen pienellä alueella kaikki 4 venekuntaa liikkuu ja livettää kuhia, mitä on kyllä tosi paljon. Eli nyt kun katsotaan tarkemmin vielä, miltä se pohja näyttää, niin tässä kyseisessä kohdassa, missä luodataan paljon, niin se on hyvin tuommoista tasasta ja aika piirteetöntä. Tuossa äskeisessä paikassa, missä Ruoto ja CVC sai kaloja, niin siinä oli ihan vieressä kivikko. Eli se oli semmoinen aika suhteellisen kivikkoinen alue, missä kalat tykkää olla, mutta pääsääntöisesti tämä pohja on hyvin piirteetöntä ja tasasta. Garminilla on ahvenpäivä, mutta kuhaa annetaan. Jani ja Tomi kalastavat todellisessa kuhapuurossa. Ai. Kuinkahan mones kuha? Näitä tuntuu tulevan niin kuin harva se heitto nyt. Näitä kuhia. Välillä löydetään ahven paikkaa ja saadaan 2, 3, 4 ahventa aina siitä. Ja sitten kuhat vissiin huomaa, että siellä tapahtuu jotain. Ne tulee paikalle ja ahvenet katoaa siitä niin kuin tuhkatuuleen. Kyllä mekin osataan, jos me vaan halutaan. No ei se halusta kiinni. Eilen ei lyönyt kalat. Tässä on se ero, että onko kala purulla tai ei. 70 plus. Mitä? Plus 70. No joo, mutta siis eihän me ole niinku edes yritetty etsiä, että tuo nyt sattuu vaan uimaan tuossa vastaan. Ja... Kuhamiehet. Voisiko kukaan leikata tätä eilisen jaksoa? Kaikille messukatsojille, ne jotka katsoo siellä, istutte siellä penkeillä, niin teidän selän takana Ruodon osastolla kaikki Mikadon sairat ja erityisesti oksennuskala hyllyt täynnä heti nyt äkkiä. Tai älkää vielä menkö, odottakaa loppuun asti, kruunataan Predator Masters voittaja ynnä muuta, mutta sen jälkeen Sanko joukoon sinne nyt äkkiä, menkää. Toinen pikkuselkä tästä syväveden alueesta, ei nyt mikään, tämä on keskisyvän alue ja siellä on heti hyvä kala. Se täytyy kokeilla heittää pois. Pystypilkkihommia. Pystypilkkihommia? Pois. Ai. Haista, mutta ei maistanut. Haista. No nyt on nälkäinen kuha, Joo, kun pitää näytellä. Ne on keulas ihan ne kalat. No oli jo Mä sanoin nälkäinen kuha. Niin paljon löysiä siimassa ja lähelläkään saa. Tähän tuli perässiin. Teillä oli aika huikea starttikisa. 10 minuuttia kalastettu ja 81 kortille. Joo, se lähti ihan hyvin. Silleen, meillä oli siinä vielä hyvä kala, vielä niinku selkeästi isompi kala, varmaan päivän isoin.
oli siinä heti lähtöön ja sitten toi löytyi siitä vierestä. Siinä oli 2 vierekkäin, pari valjakko kulki ja saatiin heitettyä sinne päin ja no sitten toinen sitten otti. Se oli ihan hyvä startti. Mitkä sä ollut tämän päivän parhaita ottipelejä? Eli pääsääntöisesti ollaan ongittu aika pienillä Ileksin kamoilla. Siinä on ollut Slim Saddy, sillä tuli aamupäivällä hyvin. Saatiin heti se eka kala ja olisiko toka kala saatu tolla. Sen jälkeen veti jotenkin vaikeaksi. Ja mä en tiedä, keli vähän muuttui, aurinko meni ja sen jälkeen vaihdettiin tommoseen. Vähän isompi runko, pieni kumi kuitenkin, vähän enemmän väriä. Tuli sillä. Ja sitten tuli tommos pikkusen isommalla olisiko 1 korttikala tullut tollakin. Siinä on niinku oikeastaan päivän pelit, mitkä on nyt kelvannut kuhalle. Melko pienillä uistimilla kuitenkin tosi isoja kaloja tullut, niin millaiset koukut pitää olla noissa, että tulee ylös asti ne kalat? Nämä on rikattu pienemmät kumit on rikattu ihan perus jikipäähän vaan. Ja siinä vaan huomionarvoisesti, että vahvalankainen koukku siihen, niin se ei taitu. Ja sitten tietysti ei pysty ihan samanlaista painetta antaa kuin ihan isoilla kamoilla. Mutta sitten tuossa on ihan perus kolmihaarakoukku ja vaijeri siinä. Tällä nyt pystyy antaa ihan normaali paine, että tämä koukkuhan nyt ei ota kipeitä mistään sitten. Että kestää isommankin kalan isomman paineen antaa sille. Onko tässä joku syy, minkä takia niin tämmöinen suht pieni sisäselkä niin on selkeästi pitää niin iso kuhaa paljon pienellä alueella? Täällä on ainakin tää on aika monimuotoinen kuitenkin. Siellä on paljon matalaa aluetta ja sitten siellä on kivikkoja, että olisiko kutualueet. Voi olla, että kuha pysyy pitkänkin aikaa täällä. Ja sitten tässä on kuitenkin syvät vedet, 15 metriä löytyy ja paljon syöttikalaa. Niin mikäs siinä kuhan on hyvä olla siinä ja siinä on kaikki mitä se tarvii. Could be a little bit better though. Yeah, I feel better. No. How come? Look better on the sonar though. Okay, so Mika, Rapala is the only sander fishing team that isn't in this particular spot. Yep. Do they think they're doing better or worse than us here? Oh, it depends so much. I'm sure that they have found this same fish that we have, like 55ers up to 60 a lot. That's no problem. But the question is that do they have a spot where is also bigger ones? And of course, then they have the spot for their own. There are no other teams, so maybe they have got some better ones too. But if they have a spot as good, yeah. Now we haven't fished very good today, but as good as this one, yeah, and they have it for themselves, yeah. They have a huge advantage. Yeah, of course. Here is 4 boats going around all the time. We were so happy in the morning. We were just no other teams on the boat launch. Then we came here and we're like, oh, everyone is here. 5 minutes before us. At least. Where the did they put their boats? And they must have been like, okay, CVC, have they been driving the wrong way or why are they coming now? Ne on ihan jumis. Juu, ei mitään saumaa. Niin jumis kuin vaan kuha voi olla. Ei mitään saumaa. Kai se on. Nyt on vaikea kyllä parantaa. Ja ihan naurettaa noin rehtiä kyllä. Toi välivesikuha niin veti vähän vaikeammaksi. Ollaan ihan varmasti löydetty uusia kaloja tuolta sivummalta. Ei saada oikein enää kunnon niin hyviä reaktioita. Saadaan kyllä vähän seurailemaan vieheitä, mutta ei oikein ottaa kaloja. Aamulla kyllä kala söi, se oli ihan selvä juttu, ainakin kun onkin oikealla välineillä. Meillä jäi nyt vaan silloin saamatta sitten ja sit silloin ei osunut ehkä ruutuun tommosia 80-kympppisiä juurikaan. Ei osunut ne isoimmat ruutuun silloin, ei. Ja nyt ne on mennyt todella passiivisiksi. Joo. Kai se voi kuulemma parantaa. Ei se millään tasolla väärin olisi. Ei siitä joku laiha 90 kyytiin. Meitä ei sen paksuus sillä tavalla kiinnosta. Joo, mutta ei oo kyllä niin iso. Kato! Onko se upgrade? Ui! Siellä! Se on ihan siinä ja tässä. No niin on. Ihan siinä ja tässä. Mut hei, otti hyvin. Se oli eka kuha ruokatauon jälkeen. Ei kun sait sen yhden pienen. Aika pitkään on mennyt. Tää on itse asiassa, tää on parannuskala, on se koska varmaan.
Tää on vähän laihempi runko, niin Joo. se voi olla vähän pidempikin. 7,8. No niin. Hyvä. Se oli parannus todella pitkästä aikaa. Viimeisenä päivänä joukkueet eivät saa tietää toistensa tuloksia päivän puolivälissä. Mutta nyt kuitenkin lisäämme painetta ja kerromme 2 voittajakandidaatille tilanteen. Täältä kisastudiosta ajateltiin jakaa teille sellainen tilanneupdate, että te olette 2 parhaan joukossa. Tilanne on äärimmäisen tiukka ja tässä on tunti vielä kalastusaikaa jäljellä. Niin mikä teidän strategia on vikalle tunnille? No me lähdettiin tuolta selältä, mitä ollaan ongittu, vähän aikaa sitten menemään, koska ne kalat oli niin passiivisia. Päätettiin, että me siirrytään toiselle selälle, missä on kaloja ollut vähemmän, mutta siinä toivossa, että olisi vähän aktiivisempaa kalaa. Jaa, 2 joukossa ollaan. Ja nyt sopii toivoa, että se toinen, mitä me vastaan me kisataan, ei ole ruoto. Vaan että se olisi vaikka Lovranse tai Rapala tai CVC. Jos me ja joku muu paitsi ruoto on nyt 2 kimpassa, niin se tarkoittaa sitä, että me oltaisiin voitettu tämä kokonaisuus. Mutta jos se on ruoto, niin sit pitää kisata viime sekunneille asti. Niin, joka tapauksessa täysiä vedetään ja... Joo, kyllä, ehdottomasti. Meillä on ollut hieno päivä tänään, meillä on kova kortti, mutta meiltä uupuu se 1 kikkeri kalasia. Joo, mutta hyvältä vaikuttais. Kyllä, tässä on... Hyvältä vaikuttais. Koska vaan voi tulla vastaan se kala ja koska vaan me voidaan se saada ja sitä me nyt yritetään. Joo. Te olette tällä hetkellä 2 parhaan joukossa ja kilpailu on todella tiukka. Kilpailu on jäljellä tunti. Mitä te aiotte tehdä? Ajateltiin jatkaa onkimista. Joo, on se ihan silleen aika kiva tietoista tässä. No en mä tiedä kuinka kiva se on. Joo, ei se kyllä ole. Mitä rupeaa oikein ajattelemaan. Niin. Tässä on nyt pidetään hulluja jännityksiä. No se on jossain pidetään. Ei tässä minkäännäköinen höntyily. Todennäköisesti menee vaan huonompaan suuntaan, kun rupeaa tästä seikkailemaan. Tilanne on nyt se, että Westin on aivan ruodon kintereillä. Voittaakseen ruodon ja koko kilpailun, Westinin tulisi saada 11 senttiä lisää kuhakorttiinsa. Tämä onnistuisi pienimmän 73-senttisen kalan nokittamisella vähintään 84 senttiin. Paljastamme, että viimeisellä tunnilla tällainen jättiläiskuha päätyy 1 joukkueen haaviin ja lähdemme nyt selvittämään, mikä tiimi sen saa. Ei näy yhtään, mistä Teemu. Aavissa! Paljon? 8. Meneekö 83? 84. Yes! Ei tuossa oli joo. Oli iso, plus 80. Jahtasin, mä menin monta 100 metriä ton kalan perässä. Tässä on meidän game saveri. Tiedätkö? No, oota hetki. Se on siellä. Tuli. Lyö. Yes! Nyt on hyvä. Tosi hyvä kala. Tässä alueessa on selkeästi isompaa kalaa kuin toi, missä me aloitettiin. Kalastus alkaa olla nyt lopuillaan täällä Unnukalla, eli finaalipäivän ihan viimeisiä minuutteja käydään. Joukkueet ei tiedä toistensa tuloksia, niin me hypätään nyt venemessuille ja siellä kuullaan lopulliset tulokset. No niin, Predator Masters 2024. Mikä 3 joukkueesta sai jättikuhan viimeiseksi? Kuka voittaa koko kilpailun? Hyvät naiset ja herrat, Predator Masters 2024 voittaja on 3, 2, 1. Team Ruoto!
No niin, Team Ruoto, tämäkö se nyt on? Tämän näköisellä möröllä se homma hoidetaan. Kerro vähän, mikä homma? Tässä on tämmönen oma rakentama viehe. Siinä on meidän spessuväri, Ruodon spessuväri perässä ja oma sitoma tommonen miurasmausi häntä tai runko perässä. Mitä sä Ei mitään, mä näin, kun tuossa oli jo ukkeleilla Ruodon tuossa osastolla oli näitä pelkkiä päitä. Kyllä. Miten ne aavisti, joita etukäteen menee näin. Tää oli todella huikea juttu. Oliko oikeesti mitään jännitystä vai tiesittekö voittaa? Annu piti mua jännityksellä, kun se kiusasi mua kisan jälkeen. No silloin vaan varaa, kun se on joskus vähän menestynytkin näissä kisoissa. Hei, sit on tää vaikea kysymys. Meitä askarruttaa tosi paljon. Pitäisikö osittain kieltää liveä näissä kisoissa? Tää on vähän vaikea kysymys, että ehkä olisi toivonut puolipäivää ilman, puolipäivää liven kanssa, niin saataisiin vähän erilaista kulmaa myös mukaan. Joo, vähän erilaista kalastusta kuitenkin. Kyllä. Mutta kyllä kalankoot kertoo, että aika kovia äijä. Mä luulen, että vaikka olisi livekin otettu pois, niin voittaja olisi löytynyt. Joo, kyllä. No, mikä toinen kysymys on se, että mitä te niin näette, että tässä kalastuspaikoissa, eli mikä oli teille niin kuin mielekkäin tällä kertaa ja minkä takia niin kuin tällä kisakalastuksen näkökulmasta? Kyllä Tännen kanssa kun pääsee veneeseen, niin se on se paras paikka. Okei, sieltä se talismani tulee sinne veneeseen. Mutta oli ihan hieno hetki, kun jätket on siinä ja livenä siinä ukko selostaa. Niin kyllä se on herkkua. Moni kuitenkin kalastaa suomalaisissa tosi vaikeilla vesillä ja niin kuin tavallaan siellä on hankala. Niin mikä suhde siihen, että olisiko se kalastuskilpailun kannalta mielekästä, jos olisi myös tosi hankalaa vettä? Kyllä, sekin tuo omat juttunsa siihen, mutta on se tietysti aina katsojille varmaan mukavampi, että siellä oikeasti löytää kalaa paljon nyt. Ja näähän oli älyttömän hienot vedet täällä nyt tällä kertaa. Mutta en mä tiedä mikä on vaikeampaa. Joku pitää Lohjajärveä vaikeana paikkana ja me pärjättiin Bikemasterissa siellä. Niin, sielläkin saatiin hyvät kalat. No niin, ehkä ensi kerralla ollaan sitten jossain Öörössä tai jossain muualla. Niin, Kampela vesillä katsomassa hommia. Hei, vielä kerran Team Ruoto, tämänvuotisen Predator Masters 2024 voittaja. Hyvä jätkä. Kaikilta joukkueet on ollut hienoa kalastamista edelliset 3 päivää. Isot onnittelut vielä voittajille. Mitä Jani sulle jäi päällimmäisen mieleen näistä kisapäivistä? Ehkä se ahvenpäivä oli mun omasta näkökulmasta kaikkein paras. Siis upeita ahvenia, siis todella paljon. Mutta jos ajatellaan nyt Masters-kisoja, niin oli tää niin hieno suoritus joka ikiset päivät, että en tiedä koska tämmönen kisatulos enää rikotaan. Se on totta kyllä. Ja hienot kalavedet täällä, kun tämmöisiä kaloja siihen laittaa ja taitavat kalastaa, niin tällaista jälkeen sitten syntyy. Kyllä. Lasketaan pisteet koko kilpailun osalta, mutta ensin katsotaan, miltä tulostaulu näyttää Unnukan kalastuspäivän jälkeen. Ruoto 393 senttiä. Lowrance 392 senttiä. Westin 383 senttiä. CVC 291 senttiä. Rapala 266 senttiä. Garmin kalasti Unnukalla ahventa ja heidän 5 suurimman ahveneen yhteismitta oli 158 senttiä. Tarkastellaan vielä kaikkien joukkueiden 5 pisimmän kalan tuloksia lajeittain. Predator Mastersin suurimmat ahvenet sai joukkue CVC. Hauen osalta paras joukkue oli Westin ja kuhan osalta Ruoto. Muutetaan 5 pisimmän kalan sentit pisteiksi, jolloin taulukko kertoo seuraavaa. Voittajana Ruoto 16 pisteellä ja kakkosena Westin 14 pisteellä. CVC ja Rapala 10 pistettä molemmilla, mutta CVC pokkaa 3. sijan, koska heidän suurin hauki on suurempi kuin Rapalan suurin hauki. Lowrance sai 8 pistettä ja Garmin 5. Ja sitten vielä lopuksi katsotaan Lowrancein tyylinäyte 84 senttimetrin kuhan kanssa. Se on 17 pahan, sä heitit 28 kuitenkin. No kato, mä en viittinyt päälle puolella. Ei missään nimessä. Tulee aika hyvässä linjassa. Tosi hyvässä linjassa. Lyö. Yes! On hyvä kala. Tosi hyvä kala. Ui. Ei näy yhtään, mistä Teemu. Aavissa! Yes! Hieno. Tosi hieno. Ja väärän puolen haspelilla vielä.
84. 84? Joo. Hienoa. Kalat meni ihan täysin passiiviseksi. Ne ei tullut enää kuin siikailemaan. Kaikkea muuta. Sitten laitettiin UV-aiju Ileksin Fatshadinä 7-tuumaisena. Taitaa olla 7. Siihen naulas. Se oli meille tärkeä kala. Ja oli muuten syvällä suussa. Oli. Maistuu. Ja jos sua kiinnostaa kilpakalastus, niin käy katsoa kalastusliigat.fi. Sieltä löytyy kaikille avoimet kalastuskilpailut. Kalastusalueena koko Suomi ja 5 suurinta kalaa ratkaisee. Tervetuloa mukaan. Predator Mastersin kumppaneita ovat Ruoto 7 kivijalkamyyvälällään. Mercury, luotettavaa vesillä liikkumista. Suomen vapaa-ajan kalastajat Predatoreiden asialla. Rauhalahti, laadukasta majoitusta Kallaveden rannalla. Canon, kalastusfiilikset ikuistetaan. Sekä mediakumppanit Kalastuslehti, Kalastuskanava ja kalastus.com. No niin, Ukkeli, mikä on kämmenessä, hei? Mikä on kämmenessä? Tässä on Fintis V2, 14,5 senttinen. Ja tää käytännössä voitti meidän haukipäivän. Kyllä. Ei tässä värissä valitettavasti, koska ne on kaikki myyty loppuun tuolta ruodan osastolta tänään jo. Mut headlight värissä. Ja tää oli kyllä meillä niinku se paras haukiviä. Ylivoimainen. Jätkät on tehnyt niin kuolettavaa tulosta näissä kisoissa, että miltä se tuntuu nyt jäädä kakkoseksi? Kertokaa vähän. Ei tunnu pahalta. Ei tunnu, ei ollenkaan. Ei tunnu pahalta. Totta kai sinne mennään aina tekemään kaikkeensa, että voittais, mutta aina ei voi voittaa. Joo. Mikä teidän mielipide siitä, että pitäisikö olla myös osioita, jolloin livetys on kisoissa? Tässä formaatissa tavallaan se livetys ehkä vähän kuuluu, mutta se pitäisi päättää vasta etukäteen kaikkien kanssa, että olisi myös sitä niin kuin ihan NS-sokkokalastusta. Mä ymmärrän, että se antaa katsojille ehkä tavallaan enemmän ainakin tietylle osalle niistä. Ja kyllähän se kalastaminen on tavallaan ehkä hauskempaa. Niinpä. Puolensa molemmissa. Joo, niin on, mutta tehoista ei voi puhua yhtään mitään. Niin kuin, nyt tähän kalaa tuli mielettömästi. Siis mehän aina niin kuin tuotannon puolella jännitetään aivan hemmetisti, että tuleeko kalaa. Ja toisaalta aika monet suomalaiset kalastaa järvillä, missä kalastus on tosi vaikeaa. Et ei ole paljon kalaa tai sitten järven niin kuin tavallaan vesistön muoto on sellainen, että on joku mielettömän syvä tai muuta. Niin miten te näette sitä, että miten me voitaisiin kosketella sellaista kalastajaa, jolla on niin kuin hankalaa? Kun tässähän saa semmoisen kuvan, että koko listissa sitä tulee paljon, niin jutteletteko te niin kuin tällaisten ihmisten kanssa, jotka ei saa kalaa? Ja mistä niin kuin tavallaan se teidän vinkkipakki niin kuin on niiden ihmisten suuntaan, jotka kokee niin kuin sellaista suurta ahdistusta siitä, että ei kalaa tule koskaan? No tossa tänään esimerkiksi, kun mä oon tuossa Ruodon standilla nyt myynyt vieheitä, niin siinä tulee sitten parhaan mukaan tietenkin neuvottua ihmisiä, jotka tulee sinne ja kyselee vesistöistä, kalastan siellä ja siellä, en ole oikein saanut kalaa, mitä värejä sä suosittelisit, mitä vieheitä niin poispäin, niin siinä yrittää totta kai mahdollisuuksia mukaan auttaa. Niin, ehkä jos kokee, että on vaikeaa saada kalaa, niin mun vinkki on se, että ahkerasti vaihtaa paikkaa ja yrittää uutta, ettei vaan jämähdä siihen vanhaan. Miten toi valmennus? Onko teillä asiakkaita tai tämmöisiä, joita te niinku ihan niinku valmennatte suorastaan kalastamaan, ei vaan se, että käydään kalastamassa? Kyllä, molemmat ollaan kalastusoppaita ja molemmille päätyä ja paljon vietetään. Onko siellä semmosia kunnianhimoisia tyyppejä, jotka niinku tavallaan valmentautuu on ihan selvästi? On sanoisin, että asiakkaita on kahta sorttia. On yrityksiä, mitkä tulee tosiaan niinku viihtymään enemmän. Ja sitten on niitä kalamiehiä, mitkä haluaa kehittyä siinä kalastuksessa. Kyllä. Ja Hannuhan tarjoaa tosi paljon tämmöisiä reissuja. Joo, ja tää on sen takia mä tiesin, että te teette, ja mä halusin vähän sitä kaivaa myöskin esiin, koska mä koen, että todella monelle niinku tämmönen liikunnallisuus, urheilullisuus, tavoitteellisuus on osa sitä, miksi kalastetaan. Miksi et sä vaella tai purje? Sä tykkäät siitä, että tulos tai ulos. Niin silloin se, että te jätkät olette niinku mukana levittämässä sitä sellaista niinku osaamisen ja valmentautumisen hommaa, niin mä pidän sitä suuressa arvossa. Ja nämä jätkät on ollut kingejä ennen, tänään kakkosia ja ensi vuonna nähdään uudestaan. Hyvä jätkä, Team Westi. Ensi vuonna kingejä uudestaan. Alrighty guys, Team CVC, what's up guys? Good. It seems like most people have won here something over here. There are so many champions over here. How is it competing against the best? Like, are you guys actually afraid of the other people's performing like really well? Yeah, I think we're most like pumped up to get the ability to test ourselves. Yeah. To try our techniques against the other guys, and plenty of guys are like
good competition fishermen. So it's really nice to get a chance to try it out. Absolutely, I totally agree. What do your sort of international contacts or people think when you show the Predator Masters formats to maybe non-Scandinavian people that you meet a lot going fishing abroad? Like, what do they think of this scene that we have in the Nordic countries with the competitions and the TV shows? Yeah, I think the people, they are interested in it. It's like, we have, of course, the Sweden is, I think, number one. They have done it a long time and so on, but Finland, we have done a good job there. I think the people like to watch it, and it's amazing. I think it's good. Yeah. What do you guys have in the hand? We have some lures here, some goodies from the competition. Yeah, exactly. So this is the stuff that you did well with? Yeah, on a bird's day. So this is our new one. That's crazy. Yeah, this is big crawler, and this is like, the material is, we call it TPL. It's very stretchy and long lasting, and it's also floating. So this is very good when the bird is little bit hesitating and quite slow move, and you put a really light net head or whatever, and it's standing like this in the bottom, moving really slowly and so on. This is the killer when they are a little bit slow. Okay, and what kind of grams do you use on this? Yeah, I'm using usually the net head jig baits, or then you can Sepuraska or whatever, and it depends about the depth quite a lot, but on the shallows, maybe only 3 grams or something. Quite light, quite sensitive stuff. Yeah. So. For the bad bite. Yeah, exactly. Good. What's that? I think actually the cool thing with our perch day was that we got to see 2 types of perch fishing. We had some like some time on the day. We had them really high up, super active, and we fished them with these chatterbaits, the pig hula, and they were munching on it because it was in the middle of the bait schools. Yeah. And then all of a sudden, fishing died. All the fish got down on the bottom. We saw them, but they didn't take it. They didn't want to rise up. Then Mika switched to the small crawl, which is floating, so he could just leave it on the bottom, almost like specimen, and let the perch come there, just small twitches. Oh yeah, and I remember. So you got the same from the same school. Yeah, exactly. You got some with that first, and then they lowered. Exactly. This is a dynamic duo. So what do you guys think, by the way, about obviously with a live scope, it's easy to follow the fish around and try different lures. But what do you think of the competition? Should they involve also fishing that doesn't allow for live scoping? Yeah, that's a good question. I think for us it's like we are not using that so much in our own fishing, so of course, our opinion it should be, but also in Finland it's a big thing, and it's you know, for the elephant companies and so on, they want to be involved too, and sure. It's a good thing. So, but still, it was like the perch day. We managed to show that you don't need to have the live scope to be able to compete with the other guys. The fishing we did, we could have done the exact same thing with only the side image. Right. Because we didn't follow the fish. We saw like, okay, we need to cast this direction, and then we kept casting on them. I think we saved a lot of time that we didn't fish on just one individual at a time, because we fished the schools. Yeah, but that's what a lot of people want to hear, because it's a decision on the day as well. Yeah, absolutely. What am I gonna do? And then when you get sucked into one mode, then it's hard to break out of it. Yeah, of course. If you have some success, then you're like, should I stay or should I go? Alrighty, really interesting stuff with the combination of the lures. Thanks a lot, guys. Thank you. Take care. See you, bye. Garmin! Minä ukon. Näytä peukkuu. Tomi, näytä peukkuu. Peukku on kunnossa. Miltäs tuntui tämän vuoden kisa? Oliko jännä? Toihan oli mieletön toi viimeinen leikkaus tossa, kun sieltä oli vielä kaloja tulematta. Nyt on leikkaaja onnistunut. Kyllä. Tässä lopussa. Miten muutu tuntui vedet tällä kertaa? No vesistöissä ei kyllä vikaa ollut. Kyllä se niin kuin, ehkä meidän tekemisessä ei niin realisoitunut, mutta kyllä nuo muiden tulokset, niin toisaalta siinä oli hyvin sellaista vähän heittelyä, että tiettynä päivinä tietyt jengit löysi paremmin kuin muut, mutta aina joka vesistöstä joku löysi sellaisia kortteja, että ne on kerran kesässä kortteja monelle ja meillekin, että kyllä noi oli ehkä tähän asti sitä vesistöistä niin mun mielestä potentiaalisimmat suurkalavesistöt. Joo, se on kiinnostavaa, kun tietenkin mennään paljon niin kuin kirkkaille järville ja sitten toisaalta vähän niin kuin tummille järville. Niin siellä kun ruvetaan tekemään tätä touhua, niin siellä niin kuin nyt näkyy paljon tämmöisiä niin kuin sirppipyrstö-igiä, tosi herkkää kamaa, ja tossa just äsken esiteltiin tämmöisiä ihan uuden tyyppisiä tosifleksejä, niin kuin jigejä, niin mikä on teidän mielipide siitä, että onko tämä jigi
niin kuin kulttuuri muuttumassa vielä siihen, että taas ollaan menossa pieneen suuntaan, herkkään suuntaan ja tällaiseen niin kuin, yleisesti vai mikä, kun katsotte vähän pidemmällä tähtäimellä nyt muutaman vuoden tähtäimellä, niin mihin se, niin kuin se higien luonne teidän mielestä on menossa? Se on... Nämä on aina näitä, sanotaanko, että talouden rattaat pitää pyöriä. Meneekö se kehitys aina eteenpäin tai taaksepäin? Se menee tai johonkin suuntaan, että keksitään aina uutta. Se totta kai meidän kalastajien päämenoksi on hienoa, koska kalastuksen lisäksi niin tämähän on niin kuin välineurheilua parhaimmillaan ja totta kai aina kiinnostaa kokeilla uusia asioita ja uusia tekniikoita. Totta kai tällä hetkellä niin kaikenlaiset tämmöiset TPE-fleksi-jigit, niin kuin mainitsit, ja suolatut jigit, jotka uppoo nopeammin. Periaatteessa kaikki jigit, jotka on niin kuin niin kuin poikkeaa perinteisestä, niin ne on tällä hetkellä trendaa. Mutta en mä usko, että tämä jigikalastus tällä hetkellä on muuttunut tai että muuttuu mihinkään. Sen niin maailmaan mullistavaa tuotetta kukaan ei vielä keksi. Kyllä. No mitäs Garminilla ja Garminin tuotteiden hyödyntämisessä? Mitä siellä on niinku uutta tulossa? Kun kuitenkin koko ajan tämä homma menee eteenpäin ja sanotaan, että edellinen oli myöskin, että ahvenen kalastukseen tuli mielettömiä hyötyjä niin kuin tuossa muutama vuosi. Niin, ja kaikkea tällaista. Miltä se nyt tuntuu, että mitä siellä niin kuin tavallaan kaikujen hyödyntämisen ja liven hyödyntämisen puolella, niin kuin koko ajan kuitenkin etäisyydet kasvaa, mistä kaloja nähdään ja teknologia menee eteenpäin. Mitä se tarkoittaa kalastukselle teidän mielestä seuraavan vuoden aikana, 2 vuoden aikana? Se on nähnyt, mitä tulee minkälaista uutta, mutta kyllä tuo niinku perspektiive mitä nyt käytetään kalojen etsimisessä, niin sehän nyt mullisti viime vuonna. Tuli se isommalti käyttöön. Niin. Onhan perspektiivi hauskakin. Joo. Siinä on mieletöntä ahvenen kalastuksessa seurata. Mutta siinä on jäänyt se vanhaan miehen se jännetupeen tulehdus pois, kun ennen piti pyöritellä koko ajan etsiä kaloja, niin nyt sä pystyt sillä. Te kun tiedätte paljon näistä hommista, niin kertokaa mulle yksi juttu, että minkä takia vieläkään kukaan ei ole tehnyt semmoista ennustavaa algoritmia, että kun siihen tulee joku kala sitten siihen näytölle, niin se tavallaan ehdottaa ja ennustaa, että minkä kokoinen ja mikä laji se on. Eikö se olisi ihan mahdollista? Eli pitäisi ottaa tekoälyä. Niin, tekoälyä. Niin kuin tavallaan, että kun kuitenkin sitä dataa on vaikka kuinka paljon, ja ihmisen tekoälyhän rupsuttaa, että teidän silmä jo kertoo, että kuhava ja hauki, ja niin kuin aika monen tarkkaa senttien tarkkuudella, että minkä kokoinen se on. Niin. Oletteko kuullut tällaisesta, miksei sitä tuukko? Se on niin jotenkin ihan järjetöntä, että Garminin kaltainen upea firma, niin sillä olisi ne datat, niin missä se ennuste? Miksi me enää sitten mennään skalaan? Niin. Sanotaanko näin, että totta kai se olisi mahdollista tehdä semmoinen koodaus. Ongelmahan, mitä mä näen siinä nyt lähitulevaisuuden vuoden 2 ja 3 sisällä on se, että se riippuu hyvin paljon siitä, miten se kala on esimerkiksi kääntynyt siihen anturin nähden, että täytyy muistaa, että me livellä katsotaan kaloja, me nähdään se pituus vasta silloin, kun se kala on meidän anturin nähden pituussuunnassa, mutta jos se on poikittaissuunnassa ja paljon kaloja haetaan pohjasta ja näin, että semmoinen ennustava algoritmi, niin se voi sitten yhtäkkiä olla vähän akilleen kantapää, että se rupeaa antaa vääriä tietoja. Ja silloin kun se antaa väärää tietoa, niin Garminin kokoinen yritys esimerkiksi niin ei halua varmaan julkaista sellaista, joka ei tuo selkeää sellaista hyötyä. No miten se mennään vähän sellaiseen montaan tavallaan liven ostanutta kiinnostavaa asiaa. Miten siihen tuuleen nähden liikutaan, kun etsitään kaloja? Eli kun tuulee jostain suunnasta, niin aika monta äskettäin liven ostanut ja vielä livettelyä opettelevaa henkilöä kiinnostaa se, että miten se tavallaan paatin versus tuulen tavallaan asettautuminen niin, että se on levollista ja sitten kun kalan löytää, niin helppo seurata sitä. Niin mikä teidän tavallaan parhaat vinkit siihen, että sen itse livettelyn ja sen kalojen etsimisvaiheen saa omalla veneellään sellaiseksi tuottoiseksi levolliseksi, kun aloittelijoilla ja sellaisilla on paljon vaikeuksia sen veneen asennon kanssa. Ja jos ajatellaan aloittelijaa ja sulla on semmoinen paketti, että sulla on live näkyvissä ja sulla on viisto näkyvissä ja siinä pääsääntöisesti viistolla löydetään kalat, niin mä lähtisin siitä, että myötätuuleen etsitään aina kaloja. Koska kun sä löydät ne kalat viistolla, niin sä käännät veneen tuulta vastaan. Ja oletettavasti nykyään veneessä, missä on live, niin sulla on myöskin keulakone. Niin siinä vaiheessa saat sen kalan
sun keulaan sinne piikkiin. Ja kun sä joko laitat sen taivasankkurin tai pyrit pitää sitä venettä paikoilleen, se on helpompi vastatuuleen. Ja sitten toisaalta, jos on 2 liven tai 2 liveä käytössä, että etsitään kalat pääsääntöisesti perspektiivillä eikä niinkään viistolla, niin silloin kannattaa mennä vastatuuleen, koska oletettavasti ne kalat tulee viukkaan siihen sun eteen ja sä pystyt vähän venettä siirtämään. Se, että miten niitä kaloja etsitään nyt ehkä ei ole se kaiken ajan, mutta se, että mun mielestä se vene kannattaa aina pyrkiä siihen sijoittaa niin, että se on keula tuulta vastaan, koska silloin se on kaikista helpoiten pitää niin kuin suorassa. Mä tiedän monta tyyppiä, joka tulee katsomaan tämän homman monta kertaa uudestaan, koska juuri tää niin kuin tavallaan täsmäuukkari tässä mielessä on ollut monelle hyvä juttu ja sitä ei kaikille mieleen tule. Tosi paljon kiitoksia. Hei Team Garmin, kestomenestyjät, kestosuosikit, lehdistön ihannet tytöt ja kaikki muut vastaavat. Kiitos jätkä. Kiitos. Predator Masters 2024 haastattelussa Team Lawrence, eikö vaan? Mitäs äijällä on kädessä? No tässä on Iletsin Magic-sarjan Fat Shadia ja Finesse Shadia. Kiitos tiedosta. Miksi ne on sulla kädessä? No nää on ihan järjettömiä kuhapelejä, että sehän on kuha, kun sillä on aika tarkka hajuaisti sun muuta. Näissä on nitropuustaukset, hyvät UV-jutut. Kaikki mistä kuha tykkää, niin löytyy näistä vieheistä. Tää on hitaampi puinniltaan, leveä runko, hidas upotettava, mut silti herkkä pyrstö. Tää on kaikin puolin herkkä sitten tässä Finesse Shadi. Se ui aivan nollanopeudessa. Ja aivan loistava. Tää on helppo rikaa normaalin jikipäällä ja tää vastaavasti sitten ruuvipäällä. Aivan, ja tää olenkin kysymys. Nyt kun laitetaan lisäkoukkuja ja on näitä erikoispehmeitä ja erikoisherkkejä ja muita, niin mikä on äijien tunto siihen, että kun jikit vaan pehmenee ja elastisoituu, niin pilaako sitä lisäkoukut vai ei? Ei pilaa missään tapauksessa. Mutta ei kuha tarvii yleensä. Yksi koukku riittää. Joko se on 1 haara tai 1 kolmihaarakoukku, niin sillä mennään, että näihin leveisiin runkoihin on hyvä upottaa kolmihaarakoukku. Se ei tule siitä profiilista näkyviin, se uppoo siihen hienosti siihen profiiliin eikä näy sieltä kalalle ja toimii hyvin siinä. Hei, saanko kysyä vielä yhden kysymyksen, joka on monen niin kuin, liven ostanutta puhututtanut ja meiltä on paljon kysytty. Ja kun tässä näkyy, että kuinka mahtavasti sitä kalaa tulee ja kalat löytyy itsestään sinne scopeille ja muuta. Ja sellainen, mikä niin kuin viime aikoina livejä ostaneita mietityttää, on se hetki, kun sä löydät, että kun sä etsit, löydät ja asetut siihen tilanteeseen, josta ruvetaan. Niin teillä kun on paljon kokemusta ja näkemistä, niin antakaa niin kuin oma niin kuin peruskikkapakki siihen, että miten suhteessa tuuleen, niin kuin millä tavalla te käytätte moottoria, keulamoottoria, käännytte, asetutte, näin niin kuin siihen, koska se on niin kuin monelle tosi niin kuin turhauttava tilanne, että sä löydät sen kalan ja näin, mutta sitten siinä tilanteessa härdelissä kalat katoo ja ei yletäkään ja näin, niin heitä vähän niin kuin oma menetelmä. Kyllä, eli kaikkein tärkeintä mun mielestä, että pysyy rauhallisen siinä hommassa. Ja se, että mieluusti totta kai, jos on mahdollista, niin poikittaistuuli on kaikki pahin. Että silleen, että keula tuuleen tai perätuuleen, jolloin se tulee tasaisesti tuuli sieltä ja sä tiedät, mihin suuntaan se vie sun venettä. Ja todennäköisesti, jos pystyt heittämään vastatuuleen sitä, sä pystyt pitämään sen veneen paikoillaan helposti siihen vaan pienillä kierroksilla keulamoottorilla. Jolloin sä vaikka heität mieluumminkin vähän sivuun, kun sit taas että sä kääntäisit veneen sinne. Et ei se veneen tarvitse välttämättä olla sinne kalan suuntaan, että kunhan vene pysyy paikoillaan ja heittää sitä vaikka vähän sivuun. Lähet sä kääntää, jos sä tuut silleen, että sä tuut siihen tilanteeseen, löydät kalan, vene on vähän niin kuin killillään siihen, vähän menossa ehkä väärään suuntaan, löytyy ehkä vähän jostain kummallisesta kulmasta, niin lähet sä kääntää vai pysäytätkö vaan ja annat olla ja siinä sitten yrität elää? Kyllä mä lähden kääntämään sitä venettä ja just siinä, että se kala kun löytyy, niin siinä ei ole mikään hätä, ei se kala siitä todennäköisesti kovin pitkälle häviä. Varsinkin jos se on ollut siinä paikoilla, niin todennäköisesti pysyy siinä paikoilla niin kauan kun sä häiritset sitä. Joo. Eli ei se ole lähdössä siitä mihinkään, niin rauhallisuus ennen kaikkea. Just näin. Ja yksi tarkka heitto on parempi kuin 100 hutiloitua. Just näin. Keskittyy siihen yhteen heittoon, että siinä vaiheessa kun se ensireaktio tulee kalalta, niin se on se kaikki tärkein. Sen jälkeen se on vaikea saada ottaa, jos se on kerran antanut reaktion. Ja sen jälkeen se toista reaktio on tosi vaikea saada enää. Oppaiden kanssa on paljon puhuttu tästä valmentamisesta, eli on tulossa enemmän ja enemmän porukkaa, jotka haluaa aktiivisesti valmentautua kovien kalastajien kanssa, niin että tekee jonkinnäköisen useamman keikan sopparinkin niin, että siinä nähdään. Entäs sitten reenaaminen? Tässä on tietenkin omalaisilla reenaaminen näillä vesillä ja näin, mutta entäs jos esimerkiksi joku haluaa reenata hyvää täsmäheittämistä? Mikä on teidän niin kuin, vinkit sellaiselle, joka haluaa kehittyä nopeasti, kovaksi tässä lajissa, niin kuin ihan siihen treenihommaan?
tietysti ehkä niinku nopeasti ja huipuksi on tietysti vaikea yhtälö. Yleensä se vaatii nimenomaan sitä aikaa, se vaatii paljon heittoja, se vaatii paljon tapahtumia, niitä reaktioita kalat, sä näet, että menikö liian nopeasti, menikö liian niinku hitaasti naama eteen, menikö ohi, vasen oikein ja ylipäätään sitten heitto pitää olla kunnossa. Jos ajatellaan se, että sä saat oman veneen niille vesille, missä niitä kaloja on, löydät niitä kaloja ja pääset sitä kautta reenaamaan, niin onko jotain reenivinkkejä sellaisille, joille ei ole aikaa, niin kuin, että haluaisi vetää niin kuin tunnin reenit, mutta se ei koko tätä niin kuin, tavallaan kalavesille pääsemistä, työssä käyviä ihmisiä ja opiskelijoita ja muita, niin mä oon kerran nähnyt yhdellä kaverilla, niin se oli vetänyt asiakkaille ennen kuin se vei niin tikkuja laiturille. Ja siinä reenattiin niin kuin, tavallaan metriheittoja. Se on ainoa tämmöinen reenaustapa, mitä mä oon ikinä kuullut. Se on tavallaan ainut systeemi, että oppii tuntemaan sen omat välineet ja ne ranget ja heittopituudet, mutta ei siihen mitään oikotietä ole, että kyllä se kokeilemalla se menee se homma, että ei sitä pysty silleen, voihan sit rannalla tai pihalla heitellä ämpäriin, jos haluaa. Niin, sekin helpottaa. Oon mäkin tehnyt sitä joskus himassa, että ämpäriin heitellyt muuta. Ja niin, on minäkin tehnyt. Mä luulen, että aika moni muukin kisaaja on tehnyt sitä, joskus on heitetty ämpäriin. Ja sit se, että heittää mieluumminkin vaikka pitkäksi yli. Se on helppo tuoda sieltä kelaten lähelle. Jos sä heität vajaaksi, niin pidemmälle sä et sitä saa. Ja kun sulla se live on, niin voithan sä käydä vaikka siinä laiturissa. Totta kai. Niin kuin tavallaan heittää sen siinä ja siinä niin kuin tavallaan kuitenkin sitä herkkyyttä sen kanssa harjoitellaan. Tämä on mielenkiintoista, koska mitä enemmän tämä kilpakalastus saa teidän ansiostanne huomiota, sitä enemmän jengi tajuu, että hei, tää on vähän niin kuin urheilua, tätä täytyy reenata, ja tässä on oikeat osaamista, tietämystä, ja sitä kautta niin kuin homma vaan menee eteenpäin. Reenaamisen kautta noin kaikki lähtee tosta, että ei näistä pärjää enää ilman reenaamista, että se on ihan selvä. Se on vähän sama kuin kaikissa muissakin lajeissa, sitä oikotiet onneen ei varsinaisesti ole. Joo, mutta kaikkia kiinnostaa se, miten sitä voidaan tehdä helpommin ja paremmin. Just näin. Hyvä jätkä, kiitoksia. Yes, kiitos. Ihan jikit ja jollekin onnekkaalle tonnistaa. Sieltä aukeaa Rapalan taikalaatikko. Näyttäkää sieltä, mitä hypistellään. Tässä kun on irvailtu meitä tästä, iso viehe mahtuu ison kalan suuhun ja pieni kala mahtuu kaikkien kalojen suuhun, niin tässä nyt näkyy oikeastaan verrokki, eli meillä ruotokalasti hauet. Niin eihän tää mahu tähän mun rasiakkaan. Ja sitten tässä on tää meidän iloinen porkkana, millä saatiin isoin hauki ja itse asiassa paljon haukea. Taidettiin saada joku ahvenkin. Kyllä. Ei huono, kummallakin oma paikkansa. Eikä varmaan jää epäselväksi, mikä oli Kimmon suosikkiviehe. Joo, eli tää on Crash City Freeloaderi. Eli tää kyllä otti paikkansa meikäläisen niin kuin paatuneessa kalastajan sydämessä. Sitten Samilla oli vähän erilaiset mieltymykset. Kyllä, ehkä tää Ned PLT, Rapalan uusi TP, Super TP-materiaali oleva kumi, niin kyllä tää oli semmonen, joka ui Samin sydämeen. Ja siis tässä ei ole katkenut tähän. Ei. Vaikka se vähän siltä Vaikka näyttää. se vähän siltä näyttää, se ei ole, se kuuluu olla tuolla. Ja tässä oikeastaan voisi lanseerata semmoisen uuden kalastustekniikan kuin unohduskuitto. Kyllä, se oli suurin ahve, mitä tuli niin itse asiassa harjoituksissa kuin kisapäivänäkin, niin tuli nimenomaan unohdustekniikalla. Tää digi vaan pohjaa ja se elää siellä virran mukana. Ei, siima kuitenkin kireellä koko ajan. Itse asiassa toisella kerralla oli siimaa ihan löysänä siimaa, korottaa vaan. Kellovalla jikillä kun kalastetaan pohjasta, niin itse asiassa enää, kun aina sanotaan, että jikiin pitää olla niin kuin hyvä tuntuma, niin nämä on enemmänkin silleen, että sillä tuntumalla ehkä ei ole niin iso väliä, se vaan lilluu siellä pohjassa ja sitten sulla pitää olla tarpeeksi hitaat liikkeet, että sillä kalalla on aikaa etsiä ja hakea se viesti. Joo, ruotsalaiset on paljon puhunut siitä raahaamisesta ja siellä on ollut niin 50 vuotta jo sitä erikseen raahaamisjävät, jotka niin tykkää paljon raahata, niin kerro vielä tästä ihan niin kuin joka miehelle sitä, että jos on vaikka 5-metrinen vesi, niin millä niin kuin tavallaan painolla se sinne pohjaan laitettaisiin ja annettaisiin olla optimaalisesti, jos on sanotaan ihan normaali 3 metrin sekunnissa tuulee tyyppinen. Niin mä varmaan lähtisin ollaan 7 gramman päällä, 5-7 gramman päällä, riippuu, että onko ihan tavallinen pyöreä pää tai nedipää. Joo. Et nelipäässä voisi mennä vähän pienempääkin, jos vitoseen, mutta pyöreitä, jos pääsin, mä varmaan käyttäisin 7 päällä. Ja sä et yrittäisi hakea sitä tuntumaa niin kuin silleen siiman kireellä, vaan niin kuin hiukan löysempänä ja lukea sit enemmän siiman liikettä kuin tärähdyksiä. Ihan samalla lailla kuin kuhaan pohjalinnekalastuksessa. Just siimasta lukemalla, että se on se. Aika usein, varsinkin reeneissä huomasi, että
kun sä annoit sen lillua siellä, sit sä lähdit niinku kelaamaan, niin sä tunsit, joku kävi näykkää. Sit sä lasket sen saman tien takaisin, otat vähän aikaa ja veät heti vastarin, niin se kala on kiinni. Just näin. Eli sä et siimasta näe, että se kala otti sen. Sä tunsit sillä edellisellä kelauksella sen, rauhoitit sen tilanteen, annoit kalalle aikaa ja sitten vastarit ja se oli kiinni. Aivan oikein. Eli tässähän on tää vanha jos et tiedä mitä tapahtui, niin vedä vastari. Sitähän paljon niin kuin tosi herkällä kuhalla on niin kuin sitä, että jos sä oot sillä olo, että mitä tapahtuu, tulee se kysymys sulle, niin se on aina vastarin paikka, koska silloin jotain epämääräistä on tapahtunut, vaikka et ole tuntenut. Niin jotain tämän tyyppistä niin kuin voi harrastaa, että niin kuin vetää niin kuin tavallaan epäselvään tilanteeseenkin aina varmuuden vuoksi vastarin sitä. No mites? Tärkeää vaan lukea sitä tilannetta, että liittyy se niin kuin painopään kokoon tai miten se kala näykkää ja mitä sun pitää tehdä sitä, niin sun pitää elää sen tilanteen mukaan. Eli jos oot oppinut jonkun, vaikka kalastaa sinisellä krokotiililla tietyn kaislan vierestä, niin seuraavana päivänä tai kuukauden päästä se ei enää toimikaan. Eli aina pitää mennä sen tilanteen. No mites unohtelu kuhalla? Nyt puhuttiin ahvenesta aika paljon, että onko kokemuksia unohtelutaktiikasta ja tekniikasta sitten kuhalla? Kuhassa enemmän ehkä raahaustekniikka on semmoinen, mikä on tullut välillä vaatii sen, että raahataan ihan hidasta pohjaa pitkin, mutta kuhalla kyllä en ole käyttänyt niin kuin silleen, että olisi ihan jättänyt löysen siimoin, että silloin on niin kuin siimat tiukkana ihan hiljaa raahaa. Joo, sama kokemus sille, mä oon jopa raahannut silleen niin kädet jäykkänä vetänyt semmoista niin raahausta, jolloin se on kaikkein tunnokkain raahaus siinä. Okei, hei, tosi mielenkiintoista kamaa. Pieniä IG ja isoja tuloksia. Team Rapala.